Nyt puhumme Naisten Pankista. Mikä se on, miksi se on ja miten myös sinä voit tulla sinne mukaan? Laura Pääkkönen, olet täällä vapaaehtoistyöntekijänä Naisten Pankin aktiivina. Ja Liisa Kapanen, olet Nordean Naisten Pankki yhteyshenkilö. Tämä Naisten Pankki käynnistyi muutamia vuosia sitten ja nyt on kasassa jo 1200 osakasta. Laura, mitä sanot, mikä Naisten Pankki oikein on? Aivan, eli Naisten Pankki täyttää nyt tulevana toukokuuna jo 5 vuotta. Ja tämän rahaston varoilla tuetaan kehittyvien maiden naisten voimaantumista kestävän kehityksen periaattein. Ja tällä kestävällä kehityksellä tarkoitan tässä kohtaa nimenomaan yrittäjyyden toimeentulon tukemista. Yrittäjyyttä ja toimeentuloa. Mitä tämä osakkuus tarkoittaa, Liisa? Naisten Pankin osakkeenhan voi ostaa joko yksityishenkilönä tai sitten yritys voi ostaa osakkeen. Ja yksi osake maksaa 750 € ja muun muassa Nordeassa viime jouluna ylin johto Suomessa osti Suomen aluejohtajille yhden Naisten Pankin osakkeen. Ja siitä osinkoa ei sinänsä saa muuta, mutta hyvän mielen, erittäin hyvän mielen. Hyvä mieli osinkona. 750 osakkeesta on kuitenkin aika iso summa. Mitäs muuta voi tehdä Naisten Pankissa? Paljon voi tehdä. Eli tosiaan Naisten Pankki on vapaaehtoisorganisaatio. Eli käytännössä Naisten Pankilla ei ole yhtään palkattua työntekijää, vaan kaikki tehdään vapaaehtoisvoimin. Ja voi antaa joko omaa aikaansa, eli voi olla mukana erilaisissa tapahtumissa, mukana organisoimassa varainkeruuta tai sitten voi olla viestinviejänä kertomassa eteenpäin Naisten Pankin tarinaa muille taikka olla rahalahjoittajana. Monenlaista mahdollisuutta. Jos ajatellaan näitä rahojen keruuta kehitysmaiden naisille tai miehille, niin mukana tietysti Suomessakin toimii monenlaista tahoa. Miten tämä Naisten Pankin toiminta eroaa näistä muista vai eroaako se? Hyvä kysymys. Eroaa aika lailla. Eli Naisten Pankki on tosiaan hyvin uniikki konsepti ja suomalainen innovaatio. Eli puhuinkin tuosta kestävästä kehityksestä ja voimautumisesta. Ja tosiaan se tarkoittaa sitä, että me pyritään naisten kautta tukemaan näiden kehittyvien maiden elinoloja. Ja siellä toki näiden perheiden elinoloja. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa, niin yksi hyvä esimerkki on nämä kyläpankit. Ja kyläpankit tosiaan perustetaan sinne kyliin näiden naisten kautta. Ja nämä kyläpankit sitten omien jäsentensä avulla niin jakavat tämmöisiä pienlainoja. Ja näiden pienlainojen avulla sitten naiset voivat tosiaan perustaa joko omaa yritystä, pientä maanviljelystä, omaa kampaamoa, ompelimoa ja tätä kautta sitten tosiaan parantaa oman perheensä elinoloja, taata lapsille hyvä koulutus. Eli tämä kestävä kehitys on tässä kaiken avain. No jos siltä saa lainaa, niin tarkoittaako se sitä, että nämä henkilöt sitten maksavat ne lainat takaisin tai miten tämä raha siellä kiertää? Kyllä, eli tämä on käytännössä pankki. Eli mikä on myös hirvittävän merkittävä tässä, niin näillä lainoilla on hyvin pieni korko. Eli tämä maltillinen tämä korko, ei oteta mitään kiskurihintaa siitä välistä, vaan eli tämä korko on mahdollista ja laina mahdollista myös maksaa takaisin niissä oloissa. Ja mikä on myös mielenkiintoista, niin se korko palaa tähän pankin pääomaan. Eli korko ei missään vaiheessa palaudu esimerkiksi takaisin tänne Suomeen, vaan tämä kasvattaa tämä korko koko ajan sitä pankin pääomaa ja yhä useampi nainen saa sitten aina jatkossa sen lainan. Jotta tämä kaikki olisi mahdollista sitten, että se raha todellakin menee sitten sinne kehitysmaihin, niin se mitä voidaan täällä Suomessa tehdä, niin itse kukin meistä niin voi esimerkiksi ostaa Naisten Pankin hyväksi myytäviä tuotteita, jotka on erittäin laadukkaita ja hyvin käyttökelpoisia. Ja esimerkiksi reilun kaupan tansanialainen kahvi on äärimmäisen maistuvaa ja hyvää. Aamulla juuri lähtiessä join. No paljon puhutaan siitä, että kun rahaa kerätään, niin meneekö se oikeasti oikeaan kohteeseen? Miten Naisten Pankissa kontrolloidaan se, että ne eurot, mitä täällä Suomessa kerätään, niin päätyvät sinne haluaville, tarvitseville? Naisten Pankin kohdalla
tosiaan kun kirkon ulkomaanapu on tässä yhteistyökumppanina, niin ensinnäkin kirkon ulkomaanapu on hyvin luotettava kumppani, sillä heillä on pitkät suhteet näihin kohdemaihin ja kohdemaissa oleviin kumppaneihin. Eli on tärkeää, että myös tämä kumppanuus toimii tässä luottamuksen kautta. Mutta näissä, kun mietitään sitten, että miten varmistutaan siitä, että raha menee tosiaan oikeaan kohteeseen, niin kirkon ulkomaanavullahan on kansainvälisesti hyväksytyt tilintarkastajat, jotka tarkastaa kussakin kohdemaassa ja hankkeissa nämä tilit. Ja nämä tilintarkastuskertomukset toimitetaan sitten Suomen kirkon ulkomaanavulle, jossa sitten tilintarkastuksen yhteydessä tilintarkastaja käy myös täällä läpi nämä. Eli tätä toimintaa kyllä valvotaan hyvin tarkasti. No Liisa, sinä olet tämä Nordean Naisten Pankki yhteyshenkilö. Mitä tämä yhteistyökumppanuus Nordealle oikein merkitsee? Nordean teki yhteistyösopimuksen Naisten Pankin kanssa marraskuussa 2010 ja varsinainen yhteistyö aloitettiin sitten 2011 vuoden alusta, että meidän vuoden harjoittelujakso tässä on menty ja varsinkin täällä pääkaupunkiseudulla, jossa itse vaikutan, niin on tehty paljonkin erilaisia tapahtumia ja on pyydetty Naisten Pankin edustajia mukaan meidän asiakasiltoihin. Loistava esimerkki oli muun muassa yksi säästämisen ja sijoittamisen ilta. Itse asiassa parikin tällaista on vedetty, jossa Naisten Pankki sijoittamisen kohteena tai sijoituskohteena on ollut hyvin mielenkiintoinen aihe ja se, että se tietysti poikkeaa normaalista pankkisijoittamisesta ja säästämisestä, niin antaa myöskin sitä tietoa tästä Naisten Pankin toiminnasta ja siitä on asiakkaat ovat hyvin kiinnostuneita. Laura, sinä olit reilu vuosi sitten Kambodžassa tutustumassa tällaiseen Naisten Pankki-kohteeseen. Mitä ajatuksia se visiitti siellä herätti? Matka herätti paljon ajatuksia. Eli joulukuussa 2010 meitä lähti noin 10 vapaaehtoista omakustanteiselle matkalle tutustumaan näihin hankkeisiin Kambodžassa. Ja toki meillä oli tiettyjä odotuksia, kun me lähdimme sinne. Kiinnostuneina lähdimme matkaan ja täytyy sanoa, että matka ylitti odotukset. Eli toki Kambodžalla on oma raaka historiansa, lähihistoria ja paljon tämmöisiä rasitteita vielä yhteiskuntarakenteissa ja koko ajan mennään parempaan suuntaan, mutta toki kasvu on hidasta, mutta mitä me pystytään täältä Suomesta käsin sitten tekemään, niin tosiaan tukemaan ruohonjuuritasolla yhteiskunnan viemistä sinne parempaan suuntaan. Ja oli hienoa huomata, että raha menee oikeasti perille ja ihan oikealla tavalla myöskin. Eli siellä naiset pääsevät perustamaan omia yrityksiä, sitä kautta parantavat tosiaan oman perheensä elintasoa. Ja kun sitten tapasimme näitä naisia ihan kasvokkain siellä useana päivänä, niin oli selvää, että jokaisella oli se suuri unelma saada lapset kouluun ja suoda lapsille se parempi tulevaisuus. Niin sen jälkeen tosiaan tuntui ja konkretisoitui se, että mitä me täällä teemme täällä Suomessa, niin se aidosti ja oikeasti vaikuttaa siellä toisella puolella maapalloa. Eli sinun oli helppo tavallaan sielläkin nähdä, että miksi olet mukana toiminnassa. Kyllä, ja se vahvistui entisestään se tunne, että sillä tekemisellä täällä, niin sillä on merkitystä. Niillä pienilläkin teoilla, että annetaan me aikaa taikka rahaa sitten tälle toiminnalle, niin sillä on merkitystä. Ja aika mielenkiintoista seurata sitten kuitenkin sitä, että kun just nämä teidän lähettiläät, jotka tuo sitä sanomaa, jotka käy tutustumassa kohteisiin, niin kertoo erinomaisia onnistumisen tarinoita ja siitä, miten perheen elämä voi muuttua. Ja se tekee tietysti tästä toiminnasta ja tämän toiminnan tukemisesta niin mielenkiintoista. Ja miksei naisia voisi auttaa missä tahansa, mutta tämä on jotenkin niin konkreettista. Niin naisia. Tässä puhutaan paljon naisista. Täälläkin on Laura, Liisa ja Leena. Että mites me saataisiin, ja onko mahdollista ottaa Lauri, Lasse ja Leevikin mukaan tähän toimintaan? Miksei olisi? Katsoin just Naisten Pankin sivuilta niin osakasluetteloa ja siellä on kiitettävän paljon myöskin miehiä. Ja tietysti niitä saisi varmasti olla enemmänkin. Mutta jostain syystä niin naisenergiaa tässäkin on tarvittu. Ja jos Naisten Pankin toiminnasta on pidetty tällaisia tietoiskuja tai esittelytilaisuuksia ja meillä Nordeassa muun muassa oli Vallilan kiinteistössä ja sitten Nordean rahoituksen puolella henkilökunnalle tällainen tietoiskupäivä, jossa tästä toiminnasta kerrottiin, niin miehet oli yllättävän kiinnostuneita tästä ja ostivat lahjaksi ammatteja. Eli tässä puhutaan naisten työstä, yrittäjyydestä ja tällaisesta omaehtoisen toiminnan tukemisesta. Kiitoksia.
Kiitos. Kiitos. Ja toiminta on siis hyvin monenlaista ja monella tapaa voi olla mukana. Tervetuloa mukaan.